No niin, ja sitä aletaan pikkuhiljaa palailemaan tauolta. Avataan sinne vielä yksi lotto, niin kestää mielenkiinto tässä hommassa. Hakijakohan täyttyy. Elikkä tilannehan on erinomainen. Me ollaan kolmantena. Erittäin terve 35 big blindin stacki. Ja blindit alkaa nousta, eli kohta ruppee tuota porukkaa puttoilemaan tosta vähän rivaakammin. Ja tosissaan näissähän rahasijat meni silleen, että tonne tietysti tähän 27 joukkoon, mutta nämä ensimmäiset rahasijathan on hyvin kuraa näissä multitable-tournamenteissa, että pääsääntöisesti kaikki raha jaetaan huipulla. Sinne siis. Sieltä Kurkoseiska suittari. Katsotaan vähän mitä tapahtuu. Sieltä tuli 9 big blindin pusku. Ei järkeä lähteä arvailemaan tässä kohtaa. Foldataan vaan poikki. Pisuittari, jos tulee foldattuna, ihan pelattava käsitystä mid-positionista. Paitsi. Nyt kun täällä on kaksi hyvin pientä stackia, me joudutaan maksamaan, jos puskee sen, joten ei lähdetä ottamaan turhia riskejä. Joudutaan epämieluisaan kolikahettaan. Hän on vaan kakseksi. Se on pieni, mutta alkaa olla ihan ok, kun blindit nousee. Eli blindien noustessa niin korotuskokkoa voi pienentää ja kannattaakin siis pienentää hieman. Sieltä tuli se odotettu pusku täältä hölmö maksu, ellei hän räpänyt nyt jollain isolla käellä. Hän maksoi ihan odotetusti ton. Vaan katsotaan mihinkä tilanteessa hän on itsensä ajanut ja mitä hän keksii nyt tehdä. Oli ihan standardi avaus ja ihan standardi pusku. Kolikko tällä kertaa tänne ja hän otti siitä ison potin. 10-6 offari ei pelattava tässä tilanteessa. Eikä myöskään 95 täällä. Ei niillä mitään kavereista ja heikko käsi, niin ihan turha lähteä leikkimään. Tässäkin pisuittari. Hyvä käsi tähän tilanteessa. Voin vähän pienentää sitä korotuskokkoa. Korottaa vaikka 2,5 kertaa, niin halpenee nuo meidän ryöstöt. Eli lyvän 500 että voitetaan 800, niin tarvitsee onnistua vähän yli joka toisen kerran, että se on voitollinen peli. Ja tällä kertaa se nyt onnistuu. Kun tossa äsken offari UTG ei lähdetä pelaamaan sitä, joudutaan monesti hankalin tilanteisiin näiden pikkustäkkien kanssa.
Siellä työnnettiin S9 aika heikoissa kesken. Samoin Kurko 3 tässä vaiheessa tästä positiosta, varsinkin kun siellä avattu, ei mitään järkeä pelata. Taas täällä UG avaa 2-9 suitti, ei suoranainen premiumi, heitetään vaan pakkaa. Kurko 2 UG ei pelattavaa, tehdään roskakäsi. Täältä tuli avaus akka 3, ei oo puolustuskelpoinen tässä paikalla. Sieltä otti kaveri erittäin onnekkaan riverin. Ja puottaa siellä ohivedolla. Tulee pusku 10-3, ei lähetä redie-hommaan. Nyt täältä kaveri avaa. 3 kertaa meillä on 10 pari. Meillä ei oo positioa häntä vastaan. Minä näen parhaaksi löydä 3 betiin siihen. Katsotaan sen jälkeen. Floppi. Aika märkä floppi yhdellä ylikortilla. Hyvä paikka lyhyen jatkolyöntiä. Hyvän se 190 sinne ja katsotaan mitä tapahtuu. Hän foldaa. Ihan hyvä tulos ja saatiin potti kotti. Kutos kakkosella meidän ei taas kannata hirveästi lähteä urheilemaan, niin heitellään vaan se ihan suoraan pakkaan, ellei täältä tullut limppijuna 10 merkki voittakseen 90. Sitten me limpataan se perässä. Ei osuttu, tää on check fold, jos siellä joku innostuu lyömään. Eli toi nyt maksettiin sen takia, että saatiin törkeä hyvät kertoimet yrittää ossua johonkin epätodennäköiseen 3, 4, 5, 6, 2. Tän tyylisiin boardeihin, millä sitten saadaan, jos täällä on joku pavia, niin limpannut jotain isoa kurkopareja, tässä kurkoja, jotain muuta tämmöstä, niin hyvällä turilla saadaan heiltä sitten pottikotti sillä yhdellä 10 merkin sijoituksella. Ja sitten taas, jos tää ei osu, niin ei oo hirveetä kytyä jäädä tämmöiseen pöytään sillä sitten kuitenkaan leikkimme. Akka 2. Roskakäsi ei lähetä täältä keskeltä sen kappelailemaan. Tässä alkuvaiheessa turnausta me ollaan buttonilla. Sieltä UTG plus 1. Hän avaa 3x, 5-6 suitti, hyvä käsi puolustaa, floppaa hyvin. Otetaan vaan maksu ja katsotaan mitä tapahtuu. No floppihan ei ole ihan just sitä mitä etittiin. Niin nytpä tää on pitkälti luovutettavaa. Täällä vaihtoi näköjään pöytä. Sama juttu kuin äskeisessä, 10 jätkä suitti, floppaa erittäin hyvin. Voidaan ottaa myöhäisestä positiosta maksu. Pientä floppia hän avasi aikaisesta. Hän todennäköisesti ei siihen osu, voidaan floatata 1 kortti. Ja sieltä saatiin kärkipari.
hän lyö edelleen tosi vähän. En ymmärrä mikä järki hänen pelissään on. Voidaan kokeilla vähän, että missä tilanteessa olla lyö reipas puoli pottia. Hän ottaa siihen maksu. Hän tsekkaa pohjalle. En usko, että hän sitä värillä tekisi. Ehkä jollain melkkuparilla, kutosparilla, kasiparilla. Voidaan siihen ohuesti lyö, jos saatais sieltä vielä häneltä vähän rahaa. Ja hän maksaa ja hänen käsi menee mukkiin. Kohta nähdään mitä miehellä oli. Hänellä oli aivan päin persettä pelattu S-kurko. Täällä kurko akka. Ei näin aikaisesta avauskäsi kuin ei myöskään S2. Nyt täällä on tullut antet mukaan peliin, eli se tarkoittaa sitä, että kaikilta pelaajilta lähtee sinne pikkusen joka kädessä. Eli siellä on helvetin paljon enemmän ryöstettävää. Ja näin ollen muututaan aktiivisemmiksi. Ruvetaan pelaamaan enemmän käsiä ja puoletaan vähän sitä korotuskokkoa. Niin ei tarvitse olla ryöstön niin onnistunut joka kerta, että se peli olisi silti voitollinen. No täällä ihan alussa 96 ei ole mikään laatuhanska. Siinä hänellä ihan hyvä avauskoko. Vähän yli 2 big blindia. Tuottaa varmasti ihan saman lopputuloksen kuin mitä tuottaisi sitten 2,5kin. 86 ei kuitenkaan ole vielä semmonen käsi, mitä lähdetään avaamaan. On kuitenkin vielä ihan hyvä tilanne. Ei ole välitöntä pakkoa, niin voittaa potteja. Kurko 9, keskipositio. Ei kuulu meidän repertuaariin, foldaillaan vaan poikki. Eikä myöskään jätkäkutonen, joutaa pakkaan. Ottaa pojat flipiin, molemmilta ihan oikea peli, hyvä avaus, hyvä pusku, aivan normaali maksu. Tällä kertaa kolikko tonne päin. Mutta tulee aikaista positiosta. Vähän yli 10 pp ja 11 pp pusku. 86 ei ole se käsi, jolla halutaan lähteä riehumaan. Heitetään se vaan pakka. Ja hänen osto meni läpi. Tässä tulee foldattuna. S3 on pelattava käsi, mutta sieltä erittäin tyhmä peli. Hänellä on 5 big blindia. Stackki. Ei ole vaan mitään järkeä limpata noin pienellä stackillä. Ei edes ansottaakseen. No, hänellä on niin pieni, että on ihan sama mitä hän sen kanssa tekee. Mutta täältä tosi tyhmä peli. Tähän jos hän kätensä haluaa pelata, niin se sitten pusketaan tai foldataan. Jätkä 7 ei lähdetä korottelemaan. Otetaan vaan tsekki. Asuttiin keskiparrin, kaveri lyö puoli pottia. Voidaan ottaa maksu. Sieltä tuli joulu. Asuttiin toisen kerran. Ihan turha lähteä enää viivyttelemään tämänkään millään tavalla. Voidaan tulla häneen yli. Hän ottaa vaan maksun. No, Riveri ei ole mitenkään hirveän pelottava. Hyvä hänet olin ja katsotaan mitä käy. Hänellä on samaa käsi. Splittipotti. Sieltä tuli pusku, jatka 6, ei lähdetä maksamaan. Eikä lähdetä puolustamaan vitoskasiakkaan tässä vaiheessa. Taas kurkojätkä olisi ehdottomasti ollut avauskäsi, mutta kun sieltä tulee jo puskua, niin ei lähdetä sitä maksamaan.
kakkosvitonen, roskakäsi, ei pelata myöskään sitä. Tassel tulee avaus, ei. Ja vielä re-race, niin ei todellakaan 4-5 suitti ole kyllä vahva tohon. Mä rupesin homma ihan kunnolla. Häneltä vähän spyypeli kieltämättä Kurko-Akala. Sillä avattu, puskettu. Ei vaan Kurko-Akka tossa tilanteessa pärjää. 86 ehdoton foldi tässä kohtaa. Tietysti nää on $2,5 turnauksia, niin kaikissa turnauksissa, varsinkin näissä ihan pienissä, niin näitä erikoisia vetureita on, mikä tässä istuu tämä yksi sankari, niin niitä on. Ja hyvä, että niitä on, koska nehän sen rahaan tuo. Jätkä 7 suittari, cut offi. Hyvä paikka avata ja avataan se 3x vielä, kun on blindit pienehköt. Ja läpi meni, saatiin ilmaisia. Nyt kaveri puskee täältä 1600, 1300 maksettavaa. Sen tommonen potti. Tää on hyvin lähellä. Ja nyt kallistun tässä vielä foldiin, mutta tuo ei olisi ollut välttämättä huono peli lähteä maksamaan. Kertoimet on sen verran suuret. Sitten akkapari pelataan tässä käytännössä nyt joka tapauksessa. Erittäin vahva top 3 käsi. Tulee 12 Big Blindin pusku. Ja ei leikitä, työnnetään vaan romut keskeen. Ja hänen rangevasta ollaan aina hyvissä. Hänellä on 3 auttinen, siellä ei osu floppiin, eikä turniin, eikä riveriin. Hyvä potti kottiin. Näissähän siis aina joudut flippaamaan useamman kerran ja enää pitää sitten olla pikkusenkin tuuria, että ei sitten kaverit vejää ohi ja välillä se on vaan tilanteita, jossa itse on pakko mennä perässä keskeen ja sit vaan toivotaan, että osuutaan. Kurko 3 ei ole puolustuskäsi, varsinkin täällä on kaksi puskustäkkiä, jotka hyvin helposti tulee siitä yli ja sitten on taas isot ongelmat. 2-7 täyttä roskaa, ei pelata sitäkään. Ei lähdetä myöskään Kurko 2 makselemaan mitään puskuja. Kupseska off mid position. Ei lähetä sille leikkimään. Tuolla on ohutta stäkkiä, jotka todennäköisesti tulee aika ohkaisesti myöskin yli. Eikä varsinkaan 4-7 joutaa pakkaa sekin. Hän puski akat. 8 pp hän maksoi 7. Ihan ok peli molemmilla. Siis hyvä peli. No, oikeus voitti ja akat otti potiin. 2-7. Vieressä on 2 big blindia stäkkiä. Plus tuolta tulee pusku. Ei lähdetä ryöstelemään. Nyt on 57 pelaajia jäljellä. 56. Ei avata kuin 10. Niin, 56 pelaajaa jäljellä. 27 oli siis rahoille. Näytti tältä. Eli
pikkuhiljaa aletaan lähestymään raakuplaa. Nyt on tietenkin aina se ensimmäinen tavoite. Päästä. S-jätkä. Erittäin hyvä käsi. Blindit on isot. Ehdottomasti lähdetään avaamaan sitä tästä. Ja siihen tulikin iso stäkki meidän viereen, joka ottaa maksun. Ei mitään tietoa. Hänestä hän tuli just pöytään, niin vähän hankala tilanne lähtee pelaamaan. Täällä taas S-akka Big Blindissa Buttoni avaa. Small Blind herää puskemaan 13 BP. Tää on edelleen niin vahva käsi tässä tilanteessa, että tää mennään kesken. Tässä jätkä pari pelaajaa mukana, ei osata floppiin, luovutetaan. Ja hän painoi S8, joten meidän pelihän oli aivan oikeutettu. Ja käsikin kestää, mikä on aina positiivista. Siitä kaveri rykäsee siihen, en näe tarpeelliseksi lähteä puolustautumaan tässä multi-V-potissa, niin heitetään se jätkää helvettiä. 96 offari, avattu potti, ei mitään älyä pelata. Hän näköjään aloittaa tämän riehumisen ja myllyttämisen saman tien kun paikalle viitti saapua. Näköjään meidän hemi sekos aivan täysin. Näyttää nää pöydät väärin päin. Tää nyt joka tapauksessa foldi käynnistetään koko paskaa uudestaan. Viisi-kuusi offari keskipositio. Vähän ehkä siinä ja siinä. Marginaalinen käsi ei lähdetä pelaamaan sitä. Eikä myöskään jätkänellä laita puskua kiinni. Kurkoviis, roskakäsi. Ei järkeä pelailla. Ja sieltä tulee pusku. Pusku meillä 7-3 ei lähdetä maksamaan. Eikä myöskään 87 oo hirveän hyvä puskukään maksukäsi, niin heitetään pakkaan. Tekin sitten mitä aikaisemmassa niitä puskuja tulee niin yleensä sen tiukemmalla rangella ja puskee, ellei sitten ole ihan pieni stäkki, jolla ollaan vähän pakotetussa tilanteessa menemään. Mutta hän ei sitä oo, hänellä on kuitenkin 18-19 Big Blindia. Läpi meni se. Blind nousi, nyt me ollaan siinä puskuvaiheessa, meillä on 11, vähän yli 11 Big Blindia. Tää on ehdoton puskukäsi. Nelospari tästä keskeltä, mikäli ei täältä siis aiemmin tule rahaa kesken. Vitoskasi ei pelattava, heitetään pakka ja painetaan nelospari kesken ja katsotaan mitä tapahtuu. Eli ehdoton puskukäsi pelaa suhteellisen hyvin näissä preflop allin tilanteessa, ainakin näillä stackikoilla. Vaikka se maksu sieltä tulisi. Plus, jos ei maksua tuu, me lyötiin 6784, jos tää menee läpi, me saadaan tuo 8084. Eli ihan hyvä potti.
Jätkä akka offari. Ei oo tästä positiosta vielä avauskäsi, varsinkin kun täällä on näitä pari taistelijaa, joten 3 taistelijaa, jotenka puskut sitten jouduttaa melkein maksamaan, jos hyö yli tulee. Tässä 83 ei ole välittömäntä tarvetta lähteä puskemaan. Saatiin vähän hengitysvaraan tuo 13 big blindia nyt ton äskeisen potin jälkeen. Ja nämä 3 kertaa avaukset ei ole minun mielestä hyviä pelejä enää tässä vaiheessa. Hän on tosi aggressiivinen. Ei johtuuko tästä isosta stackista, mutta ei ole ainakaan vielä vakuuttanut pelitaidoilla. Eikä 67 oo vielä se käsi, millä haluttaa rykästä rahat tuonne keskeen. Tulee 3 taas vähän tyhmä peli häneltä. 10 big blind stacki. Se avaat 3 kertaa, joku tulee yli, se joutuu aina sen maksaa, niin se annat vaan jollekin pavianille paikan lähteä sitten bluffaamaan. Ja siellä kävi akka 9 joulu. Taas hän avaa sen 3x. Ja nyt jos mietitään, onhan hänellä sitä stackia, mutta hän avaa 3x, jos hän tekee sen paskalla, niin kun hänen statsit vähän vaikuttaa sitä. Siellä jonkun verran sitä sontaki on seassa. Hän häviää sen 1 big blindin enemmän joka kerta, kun joku rykäsee yli ja hän joutuu foldaamaan. Seiska 3 ei taaskaan ihan premiumia maksamaan vaikka pieni pusku onkin jo. Meidän jäljessä on vielä pelaaja, niin helpottaa päätöstä entisestään foldata. Siellä pusku ja puskun maksu. Aikaisesta positiosta 85 on siinä vaiheessa paskaa. Jätetään pois. Hyvin spekulatiivinen maksu häneltä tässä. Jatkella häneltä ihan normaali pusku samaisella kädellä. Eli puskea voi aina paljon laajemmin, koska sulla on myös folding equityä, eli porukka heittää niitä lappuja helvettiin ilman, että siltä lähtee nähdä niitä kortteja, kun taas maksaessa, niin nämä on aina keskissä. Mutta nyt täällä on yksi limpanun välistä. Meillä on suhteellisen hyvä käsi. Buttonilla eristetään vähän, eli vähän enemmän, että hän ei pääse ihan ilmaisin mukaan ja hänen pusku sitten tietenkin maksettaa, jos hän sen tekee. Hän ei sitä tehnyt. Hän jos puskee, niin joudutaan kyllä foldaamaan, mutta hän ottaa vaan maksuja. Kohtalaisen hyvä floppi, eli flopatti se nutsiväri. Tähän on monta tappaa lähteä tää pelaamaan. Voidaan pelata tää hitaasti. Eli mikäli hän tsekkaa, hän ei tsekannut. Niin, no, pelataan tää tällä kertaa hitaasti ja otetaan vaan maksuja. Repataan sitä, että meillä olisi joku veto. Turni ei ollut se maailman paras kortti meille. Eli nyt meillä ei ole enää nutsit. Toki helvetin hyvä käsi. Maksetaan hänen puskunsa silti. Hän on kuollut. Ja otetaan hyvä potti. Sieltä S-akka. Erittäin todennäköisesti mennään sillä kesken. Jätkä 5 taas ei. Ja tässä meillä on alle 10 big blindia. Ei ole kuin yksi vaihtoehto ja se on pusku. Ja katsotaan, tää on siis monsterikäsi, jolla on erittäin hyvissä, vaikka sieltä maksu tulisikin noin keskimäärin. Hän miettii noin kauan, niin
ollaan käytännön väkisin hyvissä. Hän löytää maksu S9, vetää 3 auttista. Otti väriin vedon, mutta ei osu siihen. Tuplattiin stacki ja hand for hand, eli nyt ollaan tuossa rahakuplassa. Eli 1 kun tippuu, niin ollaan ensimmäisellä rahaa siellä. On voitettu kokonaisesti $2.66. Ei tee vielä vitosseiskasta pelattavaa sekään. Noin. Ja nyt tuo rahakupla puhkes. Täällä on enää 27 kaveria jäljellä. Ollaan siis rahoilla. Kurko 2 on vielä foldi. Täällä on aivan liikaa näitä stackkejä, joten puskut joudutaan sitten maksamaan, jos semmosia tulee. Hänkin älys pienettä korotuskokkoa. Tässä vaiheessa, kun nämä blindit on näin sairaan kokoiset, niin on ihan sama korottaa tosissaan vaikka se 2 big blindia. Se on ihan hyvä, niin ei häviä sitten niin paljon sillä ilmalla korottelee. Täällä on yksi sankari herää näköjään S-parin kanssa. Ottaa siitä hyvään potiin. 5-3, aikainen positio, samat syyt kuin äsken, plus että käsi on tätä roskaa, ei pelata, eikä myöskään 85. S9 tässä tilanteessa ihan hyvä avauskäsi. Korotetaan se 2x ja katsellaan mitä tapahtuu. Täällä ei ole vielä antajaa pelissä. Voidaan ihan hyvin foldatakin. Ei ole tarve lähteä riehummaan liikaa, niin näyttääpähän muidenkin silmiin sitten, että ollaan tiukka pelaaja. Tää on marginaalinen tilanne. Mutta nyt pikkustäkki puskee yli, ei voida kun maksaa ja ollaan jopa onnekkaasti johossa. Ja kaveri kuoli jo turun, niin nyt runnataan hyvin ja voitettiin siitä taas potti. Siellä saatiin valkki, eli ilmaiset jätkä 2 ei ole tässä kohtaa pelattava, varsinkaan kun tuolla tulee avaus. Nyt täällä erittäin aktiivinen kaveri avaa. Maksu harvemmin tarkoittaa mitään erikoisen spesiaalia. Tässä näkisin, että on ihan hyvä paikka tulla yli tuon hänen korotuksen. Tiukempaa kaveria vastaan ehdoton kippi, mutta nimenomaan häntä vastaan niin ihan hyvä paikka lyö. Osutaan keskipariin, ollaan ensimmäisenä vuorossa, voidaan aivan hyvin lyödä tähän. On vähän alle puoli pottia, on aivan riittävästi, jos hänellä on pelkkää paskaa kädessä. Ja näinhän tässä tilanteessa oli jo mukavan kokoinen pottikotti. On näköjään toisena. Ja tuli pusku S6, ei oo kyllä vahva käsi maksamaan sitä, kun takana on vielä pelaajia, foldataan helvettiin. Taas saadaan ihan järkyttävät pottikertoimet. Meillä on stackia sen verran, että voidaan maksaa se 400 voittaakseen toi 4600. Flopataan kutari 2 ylikortilla, katsotaan vähän mitä tapahtuu. Tsekataan tohon alle ihan turha lähteä kuitenkaan riehumaan. Ja kurkoakka alkaa antajien kanssa midle-positiosta olla ihan hyvä käsi tunkea. Ja kun täällä on tullut jo pusku ja maksu siihen, niin meidän jätkäakka ei vaan riitä. Siellä flopattiin kutari ja keskipari. Hänellä on tosi pieni stäkki. Me voidaan ihan suoraan lyödä hänet vaan olin. Ja hänellä on näkyy käynyt onni, mutta sitten sieltä tuli aika onnekas turni meille. Ja täällä on jo kaveria keskessä, niin tässä muuten tapahtuisi äskeisessä kädessä.
Tuota, löysä maksu. Meitä on 3 pelaajaa jälkeen vuorossa. Häneltä ihan... No. Ei maailman paras peli tuokaan, mutta... En tykkää tosta maksusta. Sieltä pikku pusku. Meillä paskaa. Foldataan poikkeen. On näköjään alkanut jo viimeiset 2 pöytää. 39 ei. Suoranainen premium jätetään sekin pakka. Katellaan mitä tapahtuu. Meillä tosissaan 35 big blindia stackia, mikä on erittäin hyvä pino tässä vaiheessa turnausta. 9 pari. Aivan loistava käsi. Myöskin aikaista positiosta lähtee avaamaan ja sitten katsellaan mitä muut tekee ja toimittaa sen mukaan. 10-5 taas ei. Samaisesta positiosta on mitään aivan premiumia, niin heitetään se pois. Siellä ollaan pikkustakin kanssa Oolin. Kurko jätkä, flipataan kolikkoa. Ja tänään on flipattu hyvin, niin jatketaan siitä. Jätkä 2, ei toinen riehuu. Nämä open lippaamiset on semmosia pelejä, varsinkin taas tämmöisillä räkästäkillä, että tämä ei kannata harrastaa. Ja tähän hän puskee, niin ei ole mitään järkeä 9 hailla lähteä sitä puolustamaan. Eikä 2-6 nyt suoranainen puolustautumiskäsi ole. Häneltä tyhmä maksu. On alle 10 big blindia stacki, niin ei vaan todellakaan kannata lähteä. Että hän pitää pelata joko push tai fold peliä tossa, että jos hän haluaa pelata, niin sitten merkit kesken, muuten tossa ei ole mitään järkeä. 10-2 avattu potti, ei lähetä sillä kikkailemaan. Vaan ihan suosiolla mennä. Tässä taas buttonilta voidaan aika laajasti avata. 86 kuuluu niihin käsiin. Riittävän usein kaverit foldaa, että se on hyvä ryöstö, ja silloin kun eivät foldaa, niin tää käsi floppaa hyvin ja haatiin sinne värinveto. Nyt se on aika märkä boardi, mutta siihen silti stäbäätään se 1. Täällä akka 9, myöhäinen positio, ihan hyvä käsi lähtee avaamaan. Ja hän maksoi. Hänellä on paljon erilaisia käsiä sarangessa, mutta otetaan ilmainen korttiriveri ja katsotaan tilanne uudestaan. Ja hän tsekkaa senkin. Meillä ei ole minkäännäköistä showdown ekuityä, joten ainut tapa meidän voittaa tää potti on ryöstää se. Ja hänellä on ohimenneitä vetoja tosi paljon, joten näen tän vielä ihan kannattavaksi. Jätkillähän ois kyllä lyönyt siihen turniin. Tai sitten ei. Olin taas väärässä. No, hän pelasi kätensä nyt noin ja hävittiin se riverin lyönti vielä. 10-8. Tässä tilanteessa ei lähdetä avaamaan, koska täällä on taas näitä, mitä joudutaan makselemaan. Kurkokymppi ei lähdetä maksamaan hänen puskuaan. Jätkäpari luonnollisesti avataan. Ja ihan sama kuka tuuppaa, niin tullaan aina maksamaan. Ja ollaan erittäin hyvissä. Ja niin kuin totutusti tänään niin voitetaan sitten se 80% kolikko.
4-5 tästä positiosta ei lähdetä pelaamaan. 2 all-init alla, 94 ei ole vahvoilla silloin. Täällä on 12 pelaajia jäljellä, eli 9 pääsee finaalipöytään. Jossakaan sitten ne rahasijoit alkaa nousta. Eli niin kuin nähdään, niin nämä ensimmäiset on todella syöpärahoja, mutta täällä alkaa sitten nämä portaat hyppimään aika jyrkästi. Kurko 9 kipataan vielä tosta. Mä haiskattaa kaverilla vähän jo tiltiltä. Ei, kyllä se nyt tulee lappua. Ihan oikeesti. Pojat splittaa sen. Meillä on... Hän puskee taas. Kuitenkin sen verran iso 14 big blindit ihan turhaa ottamaan ja mitään kolikkoa tässä, vaikka hän puskisi ihan pelkät tietäisi, että hän puskee paskalla. Niin se paskakin on kutosparin aika usein kolikossa. 2-8 suittari ei lähdetä ryöstämään. Eikä lähdetä 2-3, mutta nyt siellä kaveri avaa cut-offista todennäköisesti hyvin laajalla rangella. 2 big blindia. Kurkoakka blokataan kaikkia isoja käsiä. Aivan hyvä käsi. Tulla bluffilla sitten häneen yli. Ja hän tarvitsee tosissaan, jos minä pystyn puskemaan kurkoakaan, mutta en ikinä sitä maksa, sillä nyt törmättiin sitten S-kurkkoon, mikä nyt ei suoranaisesti ole hyvä asia meille. Tiputaan, mutta tosissaan niin hänellä on tosi paljon käsiä, jotka hän foldaa tuohon ja sitten jos maksaa esimerkiksi 10 parilla, niin heitetään kuitenkin kolikkoon senkaan. Mutta oli sen niin sanotusti huonoin tilanne, mitä tossa voi olla. Avauspusku päälle, kurkojätkä ei ole hirveän hyvä. Kipataan poikkeen. Ja siellä otti S2 aika onnekkaan poti. Hänellä on 6 big blindia, 90 aivan riittävä käsi puskemaan ja hän kippaakin sieltä. Akka-8 kuvakortti big blindille tässä vaiheessa on ihan riittävä käsi ja hänen puskuhan me joudutaan toki maksamaan. Ja nyt pitää muistaa, että nyt pelataan 6 kätistä pöytää, joten tässä pitää pelata enemmän käsiä kuin mitä sitten normaalisti. Hän kun tulee yli, niin sit se akka-8 muuttuukin kipiksi. Ihan standardit pelit. Pelit molemmilta ja sitten otetaan taas onnekas kolikko kotiin. Meillä on hyvä tilanne, nyt ei tarvitse ottaa nää heidän puskujaankin, voidaan kokeilla ihan puhasta ryöstöä. 89 tarkoituksena foldata, jos kukaan näistä pelaajista niin korottaa päälle. Juurikin näin. Sitten mietitään tilannetta taas vähän uudestaan. S-jätkä, nyt me taas voidaan avata se, mutta nyt ruvetaan ottamaan myöskin kiinni, kun täältä näitä kavereita tulee. Eli maksetaan kenen tahansa heidän pusku, jos niitä tulee 1 kappale. Näin. Ja totta kai törmätään sitten isompaan kätteen. Osutaan floppiin. Voitetaan potti. Ohiveto, mutta molemmat pelas kätensä täysin oikein. Ja nyt on finaalipöytä kupla. Eli kun 1 putoaa, niin alkaa se turnauksen viimeinen pöytä. Ja se todella progressiivinen palkintosijojen nousu, ja sillä saatiin palkki.
mitkä on tietysti aina mukavia. Ei lähdetä vitoskutosella maksamaan edes alle 10 Big Blindin puskua tuolta. Ja tässä samalla kun on finaalipöytäkupla, niin on myöskin rahakupla. Elikkä varsinkin pienemmät stackit niin foldavat todennäköisesti hyvin hanakkaa, jos heitä päin lyödään, koska he haluaa tietenkin päästä niille isommille rahoille, ja heillä ei välttämättä ole hirveätä mahdollisuutta sitten ottaa tai pistää kovasti kampoihin meille. 10-3 on vähän turha heikko käsi kuitenkin vielä siihen. Lähettäisiin vähän hölmö peli häneltä. Se oli ihan sama puskea suoraan. Ja nyt jos hän foldaa, niin se on vielä hirveämpi peli. Hänellä toki oli S, hän ansotti. No, ihan sama miten hän olisi senkään pelannut, niin kesken olisivat menneet. Ja finaalipöytä alkaa. Kunhan nyt saa toinen pöytä käteensä pelattua. No niin. Ja sit päästään haistelemaan vähän finaalipöydän tunnelmaa. Sieltä limppaa kaveri ei lähetä 93 pelaamaan. Eli nyt tähän tilanne on se, että semmonen asia kuin ICM eli Independent Chip Model vaikuttaa. Eli aina kun 2 pelaajaa pelaa tuolla vastakkain ja näitä on mukana potissa, sinä voitat rahaa. Eli eniten voittaa aina ne, jotka eivät kyseisessä kädessä ole mukana, jos pelataan all-in tilanne, koska joka ikinen sijoitus, niin kuin täältä huomaat, mikä nouset, nostaa sitä palkintoa, mikä sinä turnauksesta saat. Ja täällä näkyy 1 pelaaja putos. Ollaan siis 8 joukossa. Jätkä 5 ei ole mitään laatuhanskaa. Heitetään se poikkeen. Normi avaus, normipusku, tuolla stackikoolla. Molemmat pelaskää ihan hyvin ja parempi käsi voitti sitten tällä kertaa. Näköjään chip leader. Hirveän kokoinen avaus taas. Tyhmä peli, koska tuollaista kyllä niin on aivan sama ja parempi siis survo se koko pino sinne keskeen eikä lähteä kikkailemaan mitään tuommoista paskaa, vaikka nyt sitten olisi ne ässät kädessä. Niinku onkin jo tutuksi tullut, niin ihan ok tuurilla ollaan menty ja akat siitä todisteeksi. Eli tämähän tullaan siis pelaamaan tilanteessa kun tilanteessa, kun kaverit pelaa kätensä näin, niin ainoa oikea peli minun mielestä on tässä puskee. 26 Big Blindia. Voitetaan hirveä kasa rahaa, vaikkei kukaan maksaskaan, ja vaikka maksas, niin ollaan hyvissä. Ja nyt oli se kaikista turvallisin vaihtoehto, eli kaikki foldaa ja vankistetaan sitä meidän chip leadia. Kaveri limppaa, ei tarvetta lähteä jatkanalasta pelaajaa, vaikuttaa aika heikolta pelaajalta, limppailee potteihin, ei avaa, pelaa ihan liikaa käsiä ja sylkee stackia ympäriinsä ja niin kuin nytkin, niin paskala meni keskeen ja tuplas sieltä sitten kaveri. Akka jätkä offari, aivan hyvä käsi, lähtee avaamaan. Saadaan positio hei, jos hyö erehtyy sen maksaa ja
puskuja meidän ei tarvitse lähteä makselemaan, mikäli ei niin haluta tehdä. Ja erittäin kuiva floppi, kaveri donkkaa jotain hyvin epämääräistä alle. Kokeillaan suoraan, miksi hän tekee noin, ja sieltähän tulikin snap fold. Tosi tyhmä peli. Koska se on siis paskaa. Tyhmä peli lähteä tohon donkkaamaan tommosta alle, koska en mene siihen tuu ikinä kippaamaan, että vähän kalan oloinen kaveri hänkiin. Ei lähdetä 7-8 pelleilemään, sillä on kaksi täkkiä, jotka joudutaan ottaa kiinni, jos hyörykäsee. Kolmospari, aivan loistava käsi tähän avaushommaan, eli jos kaikki foldaa, niin ihan hyvä, ja jos joku tulee yli, niin sitten mietitään uudestaan. Hän tulee tosta. 16 big blindia. On vielä turhan iso pusku, että kannattais lähteä kämppilämään tämmöstä kättä. Koska kolikoheitossa ollaan todennäköisesti. Tässä 2 ei ihan riittävän vahva avata tästä tilanteesta, kun täällä on aktiivisia kavereita. Sieltä tuli vähän yli 6 big blindia pusku. Kurkokymppi-suittari tässä tilanteessa on kyllä ihan maksukäsi. Onneksi siellä sattuu kurko 7 sitten, ja sieltä turnataan tietenkin nutsit ja otetaan potti kotiin. Sitten heitä oli 7, eli 12 dollaria on jo tienattu. Hän tyypillisen tappansa limppaa. En lähde jätkänellä tässä leikkimään. Antaa poikien pelata. Ei ois huono peli maksaa tossa. Ei ois välttämättä huono peli puskea tossa, mutta tuo on se turvallisin vaihtoehto. Ja minun mielestä paras vaihtoehto. Kurkojätkä ehdottomasti avauskäsi tästä napilta. Hän puskee sitten välistä. Tää on tosi lähellä. Hän on tullut paljon yli. Kallistun tässä maksu. 9 ollaan flipissä. Ihan hyvä pusku häneltä. Tultiin flippimaaliin. Ollaan aivan jumalarunissa ja voitettiin potti. 50 ei ole mikään premiumi. Heitetään pois. Tossa jos olisi äsken avattu jostain täältä ja hän tuli yli, niin toi olisi ollut foldi, mutta kun minä avaan buttonilta, minä avaan siltä tosi laajasti. Varsinkin hyvät pelaajat niin tietää sen ja tulevat kevyemmin ylikin. Sen takia kurkojätkällä tuo maksu. Eikä puunukkaan jää. Ja tauko pistetään pauselle ja käydään tupakalla. No niin, ja alkaakin peli pikkuhiljaa jatkumaan. Eli tilannehan aivan erinomainen. 3-kertainen
cheap leadi. Kakkoseen näin. Ja 48 big blindia stacki. Erittäin hyvät mahdollisuudet voittaa koko paska. Mutta, kun puhutaan pokerista, niin puhutaan myöskin siitä tuurin vaikutuksesta. Niin ihan sanottuahan se ei oo. Pelaajien taso ei nyt oo ihan päätä huimaa, hän on kohtalaisen karmea kaveri. Hän vaikuttaa ihan ok pelaajalta, hän vaikuttaa todella tiukalta pelaajalta, mutta ei sekään lienee pahaa tähän. 2-3 offari ei oo avauskäsi tässä vaiheessa. No taas mielenkiintoinen Open Limp peli. Hän on ollut todella aggressiivinen kaveri. Voi tarkoittaa mitään vaan. Mielestäni ihan yritetään isolla pareilla, mutta toisaalta niin en pidä sitä minään sääntönä, koska täällä on niin paljon kaikennäköistä viheltäjiä ja voivat tehdä sitä hyvin laajasti. Tässä ehkä pikkusen liian pieni lyönti. Monotone floppi, ei kuitenkaan mikään katastrofiratkaisu. Ihan ok peli häneltä ja hän on heikko kaveri, hän foldaa hyvin usein tuohon. Hän limppaa. Ei lähdetä puskemaan. Floppi on täysin ohi mennyt. Mutta hän osoittaa taas heikkoutta. Voidaan kokeilla tässä ihan sillä minilyönnillä ja saadaan se potti kotti. 8 pari, erittäin hyvä käsi tässä vaiheessa. Eli meitä on 6 jäljellä. 6 jäljellä, niin ei kun parantaa näitten käsien asemaa. Hän puskee 10 big blindia, eristetään, pusketaan yli. Eli eristetään sen takia, ettei hän lähtisi millään paskalla riehumma. Ja 3 alttistahan täällä vedetään. Eikä tule maaliin, joten voitetaan taas iso potti ja puotetaan 1. Ei voi lähteä rivestämään, hänellä on niin pieni stäkki, että joudutaan maksamaan, jos hän puskee. Ehkä hölmöpeli häneltä limpata tuo, koska täällä on niin pieni stäkki, että olisi kannattanut puskea hänet vaan olin tossa tilanteessa. 90, kyllä vahva käsi 5 käteissä. Voi avata normaalisti. Tarkoituksena siis maksaa häneen pusku, kipata heihin 2. Mutta hän löytääkin vaan maksun sieltä. Ja sieltä puskee, nyt foldataan. Hän yritti ansottaa meitä. Sieltäpä putos 1 kaveri poikkeen. Sitten meitä oli vaan 4. Taas näitä ihmeellisiä limppauspelejä. Tsekkaa. Lyödään, hän foldaa. Ei tämmöistä peliä niin ei ikinä pitäisi tehdä ketään järkevää pelaajaa vastaan, mutta hän on hyvin kaukana termistä järkevää pelaaja. Ei lähdetä 4-5 offarilla makselemaan 8 big blindin puskuun. Jätetäänhän se pelkä harteille. Ei maksa, sieltä otti blindit. Eli hyvin todennäköisesti tämän pelkan kanssa tullaan olemaan heads-upissa tässä. Kurko 5, aivan riittävä käsi. Puttominta avata 4 kätisessä pöydässä. Hänet joudutaan taas maksamaan, mikäli hän puskee. Tällä on 10, vedetään ohutta.
Vedetään kuollutta. Tuplattiin hänet. 47 ei. Pelikelpoinen käsi tässä kohtaa. Noin pieni. Vähän tyhmä ehkä tosta välistä lähteä maksamaan, mutta toisaalta niin tuo puskukin oli niin pieni, että... Ja nyt blind vastaan blind lyvää vähän reilummin. Ei saa niin hyviä kertoimia tuohon maksuun. Sitten... Hyvän tavallinen jatkolyönti. Floppi on hyvin harvoin osuu, kun se on pariutunut. Saahan tosi usein tuolla jatkolyönnillä. S6, ihan hyvä käsi avata kolmekätisessä ja saatiinkin blindit sieltä. Ei lähdetä ottamaan 15 pp:n 3 bet puskua kiinni kurko kolmosella. Hän otti senkin S-akalla. Ihan standardi pusku, ihan standardi maksu. S-akka tällä kertaa parempi. Ja sitten alkaa heads up. Eli sitten voidaan pelata tosi laajasti, kun meitä ei ole kuin 2. 5-2 ei kuitenkaan ole siihen kyllä hyväksi. Eikä lähdetä 5 korottamaan, katellaan floppia. Meillä on kutari. Tsekkaillaan se pohjalle, kaveri lyö. Ei, lähdetä vetämään alaspäin suoraan. 78 ihan hyvä käsi avata. Näin tehdään. Kaveri maksaa. Normaali jatkolyönti sinne. Vaikkei nyt osuttukaan, saadaan potti sillä. Avaa 3x. Tähän ei oo tehnyt, niin foldataan tosta 1. Foldataan myöskin 3-9. Twitch-suittarilla voidaan tsekkailla. Ei osut floppiin, hänellä on positio. Hän ottaa potin jatkolyönnin. Ei pelata 4-8 jakaa paskaa meille Buttonille. Jäysi on ihan hyvä käsi nyt lähteä puolustamaan. Ja sekaa taas pohjalle. Meidän kutari hän lyö tosi ohutta. Otetaan 1 katu, katsotaan uusiksi. Saatiin open enderi. Sekataan kuitenkin se vielä. Hän lyö todella vähän edelleen. Nyt kokeillaan, että onko noissa hänen lyönneissä mitään perää. Hän ottaa maksun. 4. Ei oikein hirvetä showdown value meillä. Hänellä kuitenkin on sen verran vetoja tossa rangessa, että emme tarvitse kyllä ihan lyödä noinkaan paljon. Mutta voidaan kokeilla lyödä häntä irti tästä potista. Hän pudottaa kaikki kympit. Hän pudotti akaat. Aika tiukka kippi kyllä häneltä. No ei se mitään, hyvä näin. Avataan 3-5 suittari. Ihan hyvä käsi tästä Buttonilta pellailla. Ja Belgiassa ei netti enää toimi. Eli tossa äskeisessä kädessä on aikaa sitä katsoa. Hän pelaa tän todella huonosti post-flop. Turhan pieni lyönti. Otetaan floatti. Meillä on kuitenkin ne kutari-outit. Saadaan open enderi. Lyö tosi vähän. Yritetään ostaa se poikkeen. Ja sitten riverillä hän ei ole osoittanut vahvuutta missään kohtaa. Meillä on rangessa tosi paljon kurkoja.
tuossa kohtaa, niin ja hänellä on missattuja vetoja, jotka kyllä foldaa, jätkä akkaa, kymppejä, no nelonen ei tietenkään foldaa tohon riveriin. Mutta, näköjään saatiin akatkin pakkaa. Open enderi, hän donkkaa taas alle. Kokeillaan suoraan mitä helvettiä hän tekee, hän foldaa. S-jätkä aivan premium hanska, hän limppaa. Me ei anneta hänen sitä tehdä, vaan tullaan tymäkästi yli. Ja äsken nähtiin, niin hän avasi ne akat ja ei hän hyvin epätodennäköisesti tulee limppaamaan mitään ton isompaa. Kutospari, hyvä käsi avata. Saatiin maksu, hän tsekkaa, lyövään se normaali jatkolyönti sinne. Hiukka alle puoli pottia ja jatkolyönti tuo meille poti. 89 suittari, ei tarvetta lisäkorotuksiin. Aivan blankko floppi, se kaataan alle, hän lyö puoli pottia, annetaan hänellekin sieltä nyt yksi potti. Ois voinut toki maksaakin. Mitos kutonen, hyvä käsi avata. Kävi kohtalainen joulu, voitettiin ja on lyöty paskalla näitä jatkolyöntejä, niin lyövään sitten isoillakin käsillä. Kaveri maksaa sen. Jatketaan lyömistä. Aivan hirveä riveri, ei voi enää oikeastaan live ei saa valueta yhtään miltään. Ja hänellähän oli open ender. Nyt ollaan siinä tilanteessa, että alkaa olla aika pieni stäkki, hän limppaa, niin voidaan puskea hänet suoraan all-in kakkosparilla. Sillä ihan normaali avaus. Ysijakala ei lähetä puskemaan, osuttiin akkaan. On sitä mieltä, että hän olisi suurimman osan Sistä avannut, joten check raceata. Hän foldaa. Jätkä 7. Nyt hänellä on niin pieni stack, että nyt pelataan vaan push-foldia ja ikävä kyllä törmätään isompaa 7 sieltä. Ja tuplataan kaveri ja aloitetaan jauhaminen alusta. Kakkoskorkean värinveto ei, mikään ihan suoranainen laatukäsi, niin heitetään pakkaan. Kurkon 4 voidaan avata. Hän tuli yli, hän ei ole tullut sitä vielä kertaakaan. Meillä on hyvin marginaalinen käsi, niin heitetään se pois. 10 skala kyllä puolustetaan. Flopataan väriveto, tsekataan se alle. Hän jatkaa näitä typeriä lyöntejä, otetaan ilmanen veto. Osutaan turniin. Hän lyö jo vähän isommin. Otetaan maksu siitä silti. Osutaan isosti riveriin, tsekataan ansaks alle. Hän ikävä kyllä ei lyö siihen. Ja kurkokasi voidaan avata. Oho, siellä oli iso peli. Iso peli hänelle. Otutaan kärkiparriin. Lyövään jatkolyönti. Hän foldaa. Tässä kurkolla voidaan taas ihan suoraan puskea hänet keskeen. Ei maksua. S10 avaa taas. Tullaan maksamaan, jos hän puskee, mutta hän ei sitä tee. Nopea tsekki. Taas välillä tsekkaillaan ja sieltähän se täydellinen kortti tulee. Antaa meille nutti suoraan ja vielä uudelleen vedon nutsi väriin. Hän otti pitkän tsekin. Hän voitais pikkusen lyödä, niin no eipä siellä sitten ollut mitään.
Akkahan ei ihan valitettavasti riitä maksamaan tuota. Jätkäkymppi on avauskäsi tässä. Osutaan kärkeen. Liian hänen lyönnin päälle, niin työntää hänet keskeen. Ja ei maksu. Tullaan taas plus-fold-pelissä, että siellä on se harjelu 10 big blindia. Ja se parihan on aivan riittävä käsi tähän. Nelkku kakkonen ei oo vielä pusku. Eikä sitä oo kyllä 7-2, mutta hän foldaa. Kurko 9 taasen on. Ja hän valluu koko ajan. Että ruvetaan ottamaan huomattavasti löysemmin häntä kiinni. Toki ei tarvi edes jakkaa tämmöistä lappua. Kurko 7 ihan ok maksu häneltä. Ja potti meille ja turnauskotti. Eli se $123 hän sieltä napsti. Peli ei missään nimessä ollut täydellistä, mutta voittavaa siitäkin huolimatta. Toivottavasti opitte jotain. Kiitos ja hei.